Moi, mä oon Netta. Mä oon Evela. Ja tänään me mikä tää on? What's in the box? Joo, eli tosiaan me nytten kuvataan tämmönen video, että me tunnistellaan toinen valitsee joku esineen. Tunnustelu. Toinen valitsee joku esineen. Tai jotain Tai jotain tällaista. tavaroita, jotain tällaista. Ja sitten toinen siis tunnistelee täältä sitä. Joo, ja reaktioita. sitten me yritetään arvata sitä esinettä esim. Jos siellä... No, kyllä te ymmärrätte. Porkkana on Joo. ja sitten lasketaan niinku ne pisteet, että kumpi saa enemmän. Ja se kumpi saa enemmän, ei kun kumpi saa vähemmän, on häviäjä. Ja häviäjä saa niinku rangaistuksen. Tai sitten tehdään silleen, että te nyt saatte kommentoida tai ette kommentoi, mutta jos te kommentoitte jonkun rangaistuksen, sille kumpi voittaa, Joo. niin se kuvataan meidän TikTokkiin. TikTokkiin, joo, tehdään TikTokkiin se tälleen. rangaistus. Ja ehkä Joo. IG-senkin voisi, koska Niin, me siis joo. perustin IG. Joten käykää seuraa sus_dudivas Instagramissa. Joo. Eli nyt mennään vaan aloittelemaan. Ja tosiaan Netta tässä ekana tunnustelee. Ja Okei, tosiaan. Siinä mun eka esine on tällainen. Ja tähän tosiaan jääpalakuutio. Joo. Okei. oletko valmis? Apua, mua siis oikeesti pelottaa. Mä tiedän mikä tää on. Hyvä. Joo, tää on siis kynttilän toi muotti. Semmonen kuva. Oh my god. Joo, on mut siis hyvä kun mä selitin niin mä luulin, että toi on jääpalamuotti. Mut se on vaara mennä. Siis mä laitan koiran tämmösen puruluun. Mä en tiedä onko tää niin paha, mutta ihan sama. Sumi, oma paikka. I know what it is. Mikä se on? Ei sitä oo tämmönen Chumin tämmönen purukeppi tai tämmönen puruluu tai tämmönen. Ei oo niinku puru, tää on tämmönen histikki. Bombastic side eye. Kato! Kato vaan. Aiku oota. Tää vois myös olla joku laku, mutta tää on kyllä Chumin semmonen ruskea semmonen kukku. Joo, hyi hitto. Miks mä haistan tota? Piti laittaa tämmönen. Mutta tää kun poni lähti soimaan. Mä olin tälleen. Tää on nyt mun esine. Missä se on? Sitkärin, tai siis toi tuntikin. No kun aijaa, mä olin silleen, että Nettäkin heti varmaan arvaa tän. No ei, mulla on ihan vitu hyvä seuraavaksi. Mikä mahtaa. Okei, mun pitää... Siis mä laitoin tällaiseen. Tuollaista, mä en tiedä näettekö te tuommoista. Mikä se on, mikä se on? Otetaan tätä yhtä kasvovettä toneria. Semmoisen lumenen toneria. Miks mä olin? Siinä on siis astia, se astia ei oo se astia. Ei oo asiaa. Ei, tai siis kyllä se on mun suunnitelmia. Ei helvetti. Arvaatko mikä se on? Mitä No ei todellakaan. Hyi hitto mua ällöttää nyt saatanasti. Mikä se on? Glum. Saatko arvata? Ei kato Chumin kuolla. No ei oo! Ei oo mitään sellaista. Miksi mä tällainen lykkäytyn? Ei oo! Tää on jotain tosi, siis jotain vitun ällöttävää. Voinko mä haistaa? Joo. Ah,
Mä oon niin helpottunut. Sitä on kasvovettä, luminen kasvovettä. Niin on toneri. Okei, tää on mun seuraava. Hei, onks se nyt jossain asiassa? Onko se jotain? Mitä et tissessä on? Mitä vittu? Se kyllä varmaan heti tunnistat sen. Onko tää sitruuna? On varmaan. On! Masterpiece! No. Marsu. Joo, hänellä on siis kulkeet. Joku musta tuntuu, että mä varmaan tiedä mikä se on. No, sen sitten tiedät. Okei, Nette kyllä arvaa tän, että tää ei oo vaikea, mutta tää on hälyttävä. Tää on siis dödö. Ja mä laitan tän dödön tälleen auki. Niin sit toi teksti tulee taas tälleen. Tää on vähän älyttävä. Tää kyllä tuoksuu kans. Are you ready for this? Yes, I am. Niin vittu. Siis mä tiedän kai, mikä tää on. Oota. Joo, kyllä mä tiedän mikä tää on. Tää on siis mikä dödö. Onko? Tää on dödö. Ai. Nyt tehdään ihan omassa kotona. Siis mä laitan vittu siihen kaikkeen. Joo. Siis vittu, kattokaa. Mä en tiedä näettekö te, mutta ei. Oikein. Sit vaan. Mä tuottaa. Hyi. Täällä on kulho taas. Mä en oikeesti halua tunkea mun sormea tonne. Mä en siis tunkea kumminkin. Se voi testata, että ei se oo mitään sellaista oikeesti. Nyt et saa sitä auttaa. Ai. Nyt hitto mua ällöttää. Siis mitä vittua tää oikeesti on? Oikeesti, mulla alkaa niinku ällöttää ihan saatanasti. Tää vois basically olla niinku maitoa ja muroa. Sitä kans vois olla jotain. Otan täällä puhtaalla kädellä. Mä sanon muro ja maito. Life does not. Oh my god. Siis tiedä mitä tässä on. Tässä on sitä miselarvetta tai ei miselarvaa. Tässä on siis sitä tonerin jäämää. Sitten tässä on vähän tomaatti, sitä mitä on siinä pizzassa. Kun sitä on jäänyt tonne jääkaappiin. Ja sit noit muroja, jotain corn flakes. Oikeesti hittoa. Joota. Oikeesti toi on niinku ällötyksien ällötys. Et onnea sitten Netalle. Tää ei sitä kyllä haista. Ei sitä haista. Onko se iso kuulos? Mä siis pesin. Ei Te laitte muroita jotain Älä haista. Mä en saa mitään. Oikeesti mitään Kyllä jotain lihanpaloja. Tää tulee olemaan vaikea arvaa. Älä haista sitä. Bombastic side-eye. Ylpeä itsestään. Mihin mä oikeesti pysty enempää koskettelee? Eiku oikeesti kun mä testasin kun mä otin semmosen jonkun palan tiedätkö, sille käsiin. Joo. Niin se on semmonen sitkeä, että se murenee. Se ei yhtään murre, se on semmonen sitkeäpää. Mistä mä tätä lihaa olisin vetänyt? No jostain, en tiedä. Eikö sulla siis mitään hajuu?
No, oota kun mä yritän muistella mitä vielä jääkaaviin. No kun mä mietin, että voiko se olla semmonen tomaatti. Mut kun ei, kyllä se mun mielestä murskautuis käsissä. Ota mä haistan. Älä haista. Tuttu haja, hyvä kyllä. Älä haistan kumminkin. No tää on tuttu haja, mutta kun mä en saa mieleen mikä vittu tää on. Mikä se on? What's in the box? Tell me, girl. Haisee niinku tutulta. Ei tää muitakin rankinpaleita. Ei, tuolla on soijaa. Joo, se soijaa, mutta mitä Mitä? siinä on? Älä katso sinne! Ei mä katso, ai onks se tuolla? En mä tiedä. Siis mä en tiedä. Eikö mitään? Ei oo. Ei mitään. Ei, mä en muista mitä meidän jääkaapissa on. Varmaan joku ananaskinpale kumminkin. No kato. Mitä noi on? Ei kun on vaahtokarkki. Joo. Se on ollut niin helppo. Oikeesti, siis mä aloin melkein oksentaa tosta soijan hajusta, koska mä en siis tykkää soijan hajusta. Tosiaan toi äskeinen oli siis soijaa ja sit mä olin vaahtokarkin palotellut, niin toi oli aika ällö. Joo, toi oli ihan tosi ällö. Joo. Mutta tosiaan, mä toivon, että nyt saitte tästä jotain, tiedätkö, silleen irti, että jotkut noista oli vähän, tiedätkö, helposti. Mutta noi vikat musta tuntuu, että oli ainakin ihan hyviä. Oli kyllä ällöi. Oli ällö, joo. Mutta mepä nähdään, ei, muistatkaa seurata meitä Instagramissa, TikTokissa ja of course täällä YouTubessa. Ja tykätkää meidän videosta. Ja kumpikohan meitä niinku hävis? Me tästä tasapeli. Kommentoikaa te, kumpi teidän mielestä hävis. Ja ehdottakaa myös rangaistus. Kyllä. Ja me sitten toteutetaan se Instagramissa ja TikTokissa, joten siellä kannattaa meitä kanssa seuraamassa. Joo, heippa! Heippa!